Osaatko sä sajaa? Mitä vittu? Mitä vittua, saatana paska auto. Mitä vittu? Miksi se sammu? En minä tiedä, tää on vitun paska auto, ihan kuin joku saatanan paska Lada perkele. Mitä vittu? Mitä vittu? Missä vittuissa me ollaan? Täällä paskorvissa Rovaniemen keskustassa vittu. Joo. Pitäis hakea se vittu Jari sieltä. Mitä vittua? Mitä vitu vittua saat? Hyvä vitu auto. Mitä vittua? Bensa vissiin. Niin tässä et vaan saa ajaa. Mä en tiedä. Mitä vittu? Mitä vittu? Mene pois, mene pois! Vittu rakkaan. Onkohan niitä ikiliikkuja missä? Mitä vittu? Jaha, jaha. Siellähän löytyy... Jebani on vähän ottanut. Joo. Muistaakohan se ottaa sen juomia mukaan? Nää mä huudan sille. Take your fucking drink, idiot! Ei reagoi. No, vittu nytten tuokin on tossa eessä sitten. Mm. Pitää ottaa, että toi jebani juoksee kaduun. Mitä vittu, osaaks ajaa? En. Vittu, tää saatana auto on vittu, saanut noppa. Minne sattuu. Mitä vittu? Osaatko sä tajaa? En saatana näköjään osa. Mitä vittua helvetti? Mitä vittu? Mene pois, pakita! Ei. Vittu hulluja ryssiä täälläkin. Varo vähän vittua. Vittu, mitä se on tänne eksyn paarion 500 metrin päässä? Joo, mene ohi vaan. Voi vittu ryssä saa. Ei tuu. Minne sä meet? Hei! Minne sä meet? Joo. Kuka? Jebani on eksynyt tänne. Varo vähän ja mene ohi vaan. Vittu kun se on just minun eteen perkele. Eikö se vittu siitä on pissaa? Minne sä meet? Ei vittu.